merkityksellisyyden avautuminen taiteessa on aina kokemus outoudesta. Vieraan kohtaamisesta tutun merkityksellisyyden keskellä. Taide iskee auki keskellä olevaan avoimeen paikkaan, jonka avoimuudessa kaikki on toisin kuin yleensä. Näin luonnehtii amerikkalainen filosofi Gerald Bruns vaikuttavan taidekokemuksen katsojassa aiheuttamaan yllätyksellisyyttä. Arvoisat näyttelyvieraat, tervetuloa katsomaan ja juhlistamaan taidenäyttelijäni Paratiisi tänne Keskusgalleriaan. Päivä on ollut mitä aurinkoisin ja kaunein ja lämpöä valoa täynnä. Ja tämän näyttelykokonaisuuden ja teeman mukana ja teidän mukana, mä toivon, että se tulee myös tänne näyttelytilaan. Toivottavasti ei hirveällä helpolla kuitenkaan. Tämä näyttelykokonaisuus Paratiisi, tämän keskeiset taideteokset ovat syntyneet tämän viimeisen kevään aikana. Ja mun teemana, aiheina ovat ihmisyys, naiseus, kehollisuus, erottisuus ja luonto. Ne ovat olleet oikeastaan koko ajan tämä sama teema. Mutta se, miten taiteilijana mistä mä ammennan sitä aihetta näihin mun maalauksiin, niin syntyy siinä mun omassa kokemusmaailmassa. Mun havainnoissa, tunteissa, ajattelussa, mitä mä koen, mitä mä näen. Sekä siinä, mitä mä oon aikaisemmin maalannut, tehnyt, elänyt ja sitten niissä haaveissa ja tulevissa inspiraation aiheissa. Ja nyt esimerkiksi tätä näyttelykokonaisuuden viimeisiä maalauksia, niin näitä keltaisia ja punaisia, jotka on ilmestynyt mun väripalettiin ja lämpöisinä väreinä, niin on inspiroinut tieto siitä, että mä maalaan ensi syksynä koko syyskuun Suomen Ateena-instituutin taiteilijaresidenssissä. Ja mä halusin tässä keväällä hypätä jo täysin sinne trooppiseen, välimerelliseen antiikin lumoon ja hakea siihen inspiraatioita ja valmiiksi. Ja mä työskentelin kuukauden Helsingissä taiteilijaresidenssi Hartsussa ja mä aloitin maalausprosessin sillä, että mä menin Helsingin talvipuutarhaan kuvaamaan sitä tropiikin tunnelmaa. Se oli aivan ihana lämpö siellä talven keskellä ja sitten se semmoinen monimuotoisuus, mikä on näissä palmuissa ja saniaisissa ja dekoratiivisuus. Mä oon aikaisemmin käyttänyt ihailun Suomen havupuita ja luontoa, niin nyt tuli uusi semmoinen sykäys siihen luontopuoleen. Ja sitten kun mua kiinnostaa tosiaan tämä ihmisyyden tutkiminen, niin mulla on tarkoituksena siellä Ateenassa, totta kai, kun siellähän on aivan ihania veistoksia ja ihmisveistoksia, niin mä tutustun niihin siellä. Ja mua kiinnostaa erityisesti siellä nainen halun kohteena tai toiminnan kohteena. Tosi paljon semmoisia aiheita on antiikin teoksissa. Ja juuri esimerkiksi tämä aurinkotervehdys, tämä keltainen, auringon tervehtiät. Tämä iso keltainen tuossa ja sitten tämä tässä, tämä Minä suojelen sinua. Niin, nämä on inspiroituneet tämmöisistä veistoksista. Ja auringon tervehtijät, niin se on semmoinen Farnaisen bull, eli Farnaisen härkä. Se on hellenistinen 2000 vuotta vanha veistos, joka on löydetty Roomassa 1500-luvun puolivälissä. Ja se on tosi massiivinen ja siis todella mielenkiintoinen. Ja sitten tämä Minä suojelen sinua, niin siihen on ollut sitten Berninin Pluto Proserpina veistos, Proserpina ryöstö, mutta sehän on niin kuin, se ei ole antiikkia, vaan siis on barokkiajan veistos, mutta kuitenkin siis sellaisia niin inspiroiduin näistä tutkimaan näitä veistoksia. Ja sitten vielä sellainen tästä mun näyttelystä, että kun tämä mä oon pyrkinyt valoisaan näyttelyyn, niin silti siinä niin kuin elämässä ja taiteessa on se valon kääntöpuolena on se varjo. Se semmoinen, kun taiteilijana mä oon tosi paljon yksin, siis sellainen niin kuin omien ajatusten ja sen kaikin niin kuin sisällä. Ja se on vähän niin kuin sitä varjoa. Niin mä koen, että sieltä tulee se valovoima. Niin kuin esimerkiksi täällä on sitten tämä tumma maalaus,
valloittajat, niin siinä on kaksi naista ratsastaa hevosilla. Ja mä koen näin, että se vuorovaikutuksellisuus, kun taiteilijana mä työskentelen yksin, olen dialogissa sen mun työni kanssa. Ja sitten kun siinä on se ensimmäinen dialogi ja sitten tulee se toinen dialogi siinä, kun mä tuon näyttelytilan teoksen, esimerkiksi tänne Keskusgalleriaan, niin siinä se tulee toinen dialogi taiteen katsojan ja taideteoksen välille. Ja vielä mahdollinen kolmas vuorovaikutustilanne on se, että taiteen katsoja ja taiteilija pääsee kommunikoimaan ja vaihtaa niitä mielipiteitään ja ajatuksia siitä, että mitä se taide on herättänyt.